Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Ei ole, kuulkaas, kuuma nukkua, eikä päivälläkään, jos ja kun haluaa telkkaria katsoa tai tietokoneella olla. Tietokoneen näyttönä toimii myöskin toi samalla toi televisio, mikä toi nyt on, 50 tuuman joku semmonen. Niin mulla on puhallin, ilmastointilaite ja sitten vielä pimennysverhot koko matkalta. Tässä on 4 erilaista pimennystä, tai niin erillistä pimennysverhoa. Siellä on ulkona, kuulkaas, nyttenkin. Ui, uskaltaako sinne katsoa? Ui! Paha maailma. Valoisaa. Äkkiä verhot kiinni. Niin täällä on sisällä aika hämärää. No nyt ei ole hämärää, kun telkkari tuossa hohtaa, mutta muuten kyllä. Siitä on mukava katsella tosissaan joko telkkaria tai sitten tietokoneella, ihan kuinka vain. Ilmastoinnin kapula, kännykkä, televisio, kuulokkeet, piirimatto, näppäimistö. Nam nam nam. Siellä antaa raikasta ja ravitsevaa viima. Suosittelen. Kylläpä näitä varmaan vielä näitä siirrettäviä ilmastotilaitteita on saatavilla. Mutta on. Tää on nimittäin aivan number one. Ei ole kuuma, eikä kostea. Ei se kuumuus niinkään ole se ehkä se ihan pahin juttu, vaan se kosteus sitten. Trooppiset yöt kun alkaa olemaan, niin sijoittakaapa jokunen satanen, sanotaan 300-500 euroon ja hommatkaa kunnon laite. Ei ole kuuma, ei ole hiki, ei ole tunkkainen olo, tukala. Nam, nam. Ja vielä kerran, nam. Täällä pienet juhannuspelit meneillään. Onko siellä mitään? Mään. Ai, mikä sieltä? Mitä helkuttia? Huntilla aloitin. Näkyy sieltä. 475. Pelaan siis minun pokeriohjelmassa. Elikkä Poker Starsilla pelaan. Huntin laittoin. Hupsista keikkaa. Pokeria, että sen pelasin kanssa, mutta tämä karka nyt vaikuttaa semmoiselle, että tuota. Joo. Tuota. Kyllä. Minä sanoisin, että joo. Siis mä en pidä pokeritilillä niinkään mitään hirveitä summia rahoja. Nytkin mä kotiutun tästä varmaan tonni, ainakin 1200 ehkä. Jätän totta kai vähän pelirahaa, mutta ai ja katsokaa mikä implosioni. Näitä mikä ihan maaginen kylläkään ollut.
Huhhuh. Semmoset. Joo. Jatketaan.